No niin, no niin, ja tässä seuraava aihetta pukkaa. Tääkään ei oo mitään. Mä eilen kuuntelin Järviradioa tossa. Oliko se eilen tai perjantaina Järviradio, no kumminkin, niin vanhempi herrasmies kertoi siellä, että olen laittanut auton myynti-ilmoituksen lehteen ja sitten siellä on tullut paikalle jotain ulkomaalaistaustaisia henkilöitä, oli tullut ja on ollut oikein kiinnostuneita niin kuin autosta, ja sitten se oli vissi ihmetellyt se vanhempi herrasmies, että kun siellä tutkitaan niin kuin oikein tarkkaan auton alle ja sitten vielä kysytte, että onko katalysaattori tai jotain muuta. Näin se on mennyt, niin sitten nää tää herrasmies on ihmetellyt, siinä on niinku jotain, ne on luvannut, että he ostaa auton. Ja sitten on vissiin sanottu, että ne tulee huomenna tai jotain hakemaan sen auton. No sitten se vanha herrasmies siellä pesee ja puunaa autoa. Sitten se aamulla tulee auto, ihmettelee, kun ei katsoo taakse, että jotain outoa on tässä autossa. Että hänellä on niinku pakoputki, saamarin pakoputki on viety ja katalysaattori on viety, niin sitten tää kaveri soittaa 112, mutta eihän ne tuu paikalle. Enää, ei ne tommosissa tapauksissa tuu paikalle. Jos katalysaattori tai pakoputki on viety, niin sitten se vaan totesi tässä Järviradion tässä, se oli soittanut sinne ja sitten siihen ohjelmaan, niin oikein pianosti sanoit, kun nämä ulkomaalaiset vielä nämä, ettei niillä ole mitään ostoaikeita niistä autoista, ne haluaa ne vielä katalysaattorit ja sitten ne myy ne romikselle, niin ne saa paljon rahaa ja tällähän ne rikastuu ja sitten ne ostelee niitä autoja. Tähän on menty, tähän on tultu, että tää on se homma. Sehän kertoi niinku ihan aika rankasti kertoi vielä tämän tarinan. Mutta mä ihmettelen, että mitä tää niinku on tää homma. On niitä ennenkin ollut, mutta nyt se buumi on vissiin uudestaan lähtenyt käyntiin. Olkaa erittäin tarkkoina, kun myytte autoa ja muuta, että ja sitten missä pidätte autoa, ettei kukaan pääse viemään katalysaattoria tai muuta. Se on erittäin vaarallinen homma. Ja sehän on kallis vielä katalysaattori, ja sehän ei toimi. Useimmat autothan ei lähde käyntiin, jos se katalysaattori on viety. Et sit on vaan siitä eteenpäin se etuputki, niin olkaa tarkkoja. Tämmönen tapaus tällä kertaa. Näihin kuvia tunnelmiin.